nyt näemme superhauskan tarinan Hessusta ja minusta! Mikki Hiirellä! Milou Heikki heillä tassu! Hessu, puhut taas luurin väärään päähän! Spuu! Hello Mikki, täällä Hessu! Niin, taisin jo huomata! Kerkeisikkös kuskata mut lentokentälle kuudelta huomisaamuna! Kuudelta? Hassukos olet? Joo, olet palveluksen velkaa! Muistakos kun jelpin sua vuosia sitten? Kiitos Hessu kun autoit minua, korvaan tämän! No eipä kestä! Tottahan toki, olen palveluksen velkaa, vaikka se tarkoittaisi lentokentälle vientiä kuudelta aamulla! Okei. Mikä on lentokenttä? Ai niin, vaan veisin sen nyt mielelläni, mutta kun digitaalikelloni on rikki. No Mikki, äläs nyt yritä luistaa. Sähän sanoit silloin. Vielä eräs asia, Hessu. Älä anna minun keksiä mitään verukkeita, kuten esimerkiksi, että digitaalikelloni olisi rikki. Okei. Mikä on digitaalikello? Voi juku! Ja jos sun kellos kerran on rikki, saat tän lainaks. Kiitos! Kuulemiin! Tiennän sen musiikilla! Tervetuloa Tik-kanavalle! Tervetuloa Tak-kanavalle! Täällä Tik-Tak-kanava! Pahus! Yksinkertaisesti vain nukkua! Saat typerän kellosi takaisin, Hessu! Hei, Mikki! Sä olit vahingossa postittanut tän mulle, mutta mä palautan sen nyt kiireen vilkkaa. Pistän sun kuule sivut ja kiinni, sun täytyy tulla hakemaan lentokentälle aamulla heti kuudelta. Pääset maapallon toiselle puolelle!
saan 6 aamulla lentokentälle. Ää sitten myöhästy. Lähdenkin tästä viemään Hessua lentokentälle. Hei Mikki, kiitti kuulla palveluksesta. No jaa, lähdetäänpä sitten. Mille lentokentälle mennään? Juu, tohon uuteen. Se on tossa. Sehän on ihan vieressäsi. Jaa, eikö on kätevää? Jukraa.